Miten ne videot auttaa tytärtä? Itsesi takia sä ne teet. Mä vastaan tähän provosoivaan ja syyllistävään kommenttiin, koska tässä on itse asiassa aika paljon monenlaisia tasoja ja nyt mä väännän niitä tästä rautalangasta. Lähdetään liikkeelle siitä, että vammaisen lapsen kanssa kun ei voi tehdä yhdessä videoita. Jos mä olisin jonkun muun lapsen kanssa pelaamassa vaikka kentällä fudista tai oltais vähän skeittiparkissa, niin sit se olisi vaan silleen, että hei joo, hyvää isyyttä ja hyvä faija. Mut jos mä oonkin vammaisen lapsen kanssa, niin sit mä jotenkin esitän itseäni, tuon itseäni esille siitä. Nämä videot ei auta mun tytärtä. Pitäisikö niiden auttaa? Auttaako sun tekemä sisältö tai videot aina jotakuta? Moni ei kohtaa siinä omassa arjessaan vammaisia ollenkaan, koska heitä piilotetaan. Ja siksi on tärkeää tuoda näkyvyyttä esille. Se rikkoo niitä ennakkoluuloja, pelkoja ja rakentaa siltoja. Me ollaan tuotu videoita esille meidän harrastuksesta, kun käydään tekemässä triathlonia, erilaisia juoksujuttuja. Ja lisäksi halutaan kertoa tuosta retin oireyhtymästä tarkemmin, mitä se tarkoittaa, että ihmiset ymmärtää sitä paremmin. Näiden kisaprojektien yhteydessä ollaan tehty hyvätekeväisyyskeräyksiä ja saatu erilaisia potteja kasaan, mitkä käytetään sitten lastentautien tutkimukseen. Auttaako se sumia just nyt ja tässä? Ei välttämättä, mutta se vie asioita eteenpäin. Nämä videot ei ole pelkästään meidän juttu, me rakennetaan samalla yhteisöä. Mä saan todella paljon viestejä vanhemmilta, ketkä on jonkinlaisessa haastavassa tilanteessa oman lapsen kanssa ja kertoo, että saa energiaa ja voimaa näistä. Joten vastaus kysymykseesi itseni takia teen tätä. Tää on mun kanava. Mä tykkään tehdä videoita. Me tykätään tehdä Sumin kanssa yhdessä asioita. Sumi tykkää katsoa paljon TikTok-videoita. Boom!